Näin se on. Kiitos Jone. Tässä on vuoronvaihto seuraavaan ohjelmaan, eli Jumal taivas jälleen 9:00 saakka ihan normaali aikataulun mukaisesti. Tänään palataan siis Day of the Tentaclea, joka on siis striimi sekä tällainen Let's Play samalla, joka tietää sitä, että tästä tulee tallenne sitten myöhemmin jälkeenpäin katsottavaksi. Ja tämän illan osalta tulee sitten jakso numero 3. Saattaa olla jopa viimeinen jakso tätä sarjaa sitten tässä, ennen kuin siirrytään seuraavan pelin pariin. Eilinen jakso, eli eilisestä striimistä tänään tullut jakso, tälleen hienosti sanottuna, oli vain 1,5 tuntinen, kauhean lyhyt. Siinä tuli pieniä teknisiä ongelmia Hitboxin puolella, mikä sitten vähän pilkkoi sitä rumasti sitä. En tiedä, ehkä niitä joskus voi kurssia kokoon, mutta ainakaan tällä haavaa ei nyt vielä. Parempi kuin katsoo ihan suoria lähetyksiä, niin saa kaikesta kiinni. Suora on aina suora, suora on paras. Suoran lähetyksen magiikkaa ei voita mikään tässä maailmassa. Tervetuloa katselemaan. Lähdetään tästä sitten lyhykäisen intron, joka oli siis Mr. Huania. Mikäs tää nyt oli tää biisin nimi Do the Pump. Lähdetään sen jälkeen siis pelaamaan eteenpäin ja jäätiinkin tänne kohtaan, missä Laverne oli täällä. Oliko sitä nyt Laverne vai Laverne? Taisi olla Laverne tää. Tästä nyt suoraan ei näekään sitä nimeä, mutta joka tapauksessa täällä tulevaisuudessa seikkaillaan edelleen. Jaha, nyt on tietysti taas hyvä miettiä, että mihin tässä on sitten aikanaan jäänyt. Hubcap, saatiin tommonen
lakki tuolta. No se kauneuskisaa me voitettiin tässä. The Human Show, koska siis edelleen ihmiset on koiria täällä tulevaisuudessa. Ihmiset on lemmikkejä, joten niillä on sitten ihmisnäyttely. Lonkerot päättää ken on heistä kaunein. Sitä rataa. Käydäänpä kurkkimassa täällä. Täällä me taidettiinkin jo käydä. Tää hienosti syöksy sinne. Joo, saatiin tää hamsu tänne juoksemaan rattaita pitkin. Toivottavasti kuva näyttää ihan ok. Ainakin se tuossa esikatselun puolella on ihan reilassa. Ääni myös pitäisi olla aika hyvin. Eipä näihin säätimiin ole sitten eilisen koskettu. Sehän tässä OBS:ssä on aina mukavaa, että kun ei mihinkään koske, niin voi luottaa siihen, että kyllä pitäisi seuraavankin kerran toimia. Sähköt virtaa. Niin joo, tosiaan mulla oli tässäkin se, että mä tarvin sen jatkojohdon. Sehän se oli se homma. Jatkojohto. Saanko mä sen jostain? Squeaky Mouse Toy. Ei ole ainakaan tällä. Oliko se niin, että se piti olla täällä ylhäällä se jatkojohto? Nakittaja tuli jälleen takas. Toisen kerran kun tänään tuli takas. Terve vaan. Tervepä terve. Täällähän se... Hetken on kanssa tuo se jatkojohto. Oisko? Pick up velvet rope. Ei oo. Tää on jotenkin nyt siinä... Se pitäisi olla tässä huoneessa, mutta en tiedä kyllä. Kukaan sitä ei oo ainakaan pitänyt... Vois mä tarkistaa muut hahmot, että onko kukaan poiminut jatkojohtoa. Täällä oli vaan nää. Ei ole kyllä poimittu. Eikö tuolla mitään? Oi, siinä on extension cord. Kyllä oli pikselin tarkka. Tuo seinällä menee. Onko se tuo punainen? Joo, sehän se siinä oli. Mä etin jotain mustaa täällä, mutta se on tuommoinen punainen. Tässä se on keltainen. Mitä? Tässä valo paistaa jotenkin jännästi siihen. Young Tentacle. Nuori lonkero. I'll have to reprimand them. Tässä ajassa siis lonkerot on jo valloittaneet maailman. Ne on jo täysin suvereenisti tämän planeetan herroja ja johtajia. Mikäs se hauskempaa? I for one welcome our tentacle overlords. Miten se baby menee? Noin. Nyt sinne alaspäin sitten kun on tuo jatkojohto. Mä selostan tätä peliä niin hyvin, että tää on melkein läpipeluopas samalla. Läpipeluopas, jos pelaa itse on välillä jumissa. No. Että ei jääty jumia ainakaan tässä heti alussa. Nyt toho. Yes. Hapsaatte sen pois. Use extension cord with window. Ja näin. Noin, nyt se menee. Letku menee pihalle. On aika massiivinen jatkojohto. Kunnon virtaa luulisi menevän tuota kaapelia pitkin. Nyt me päästään täältä kytkemään virrat tuohon meidän aikakoneeseen. Eikö hetkinen, eipä tuohon vaan. Ei oo, riittihän se. Oliko tää Indiana Jonesista tää? Vähän, no, en tiedä. Okei. Voiko tätä nyt vaan ihan käyttää? I'm all ready to go.
I guess I have to wait for Bernard and Hoagie. No näinpä. Alkoi ärsiä heti kynsiä siellä. Joo. Vois laittaa menemään tuon kautta nämä kaikki nyt sitten näille. Jos saadaan tuo Bernard seuraavaksi, vai onko se viimeinen, joka tässä saa? Onko Hoagie seuraava? Semmoita voipi olla. Ja pitikö nää saa jonkin tiettyä aikaa vai palasko ne tuonne nykyisyyteen tässä? Saattaa olla, että ne palaa tuonne nykyisyyteenkin. Tuo ei mene. Tuokin jää tonne. Mitähän... Tätä oikein tarvitaan? Hubcap. Tää on niinku... Onks tää plafondi? Eli tää on tämmönen lampun suojus tää hubcap. Mikähän tää? Tää tuli kyllä vissiin... Tulikohan tää pölynimurista tää? Ja se sitten kyllä semmonen on. Vähän näyttäis vaan. No. Seikkailunpa Hoagiella. Ja vahvasti tosiaan näyttää siltä, että tämä on viimeinen stream, jossa tätä peliä pelataan. Jumaltaivaan osalta. Nyt saa siis taas perinteisesti heittää toiveita tulevista peleistä. Nakittaa sanoo, että Hubcap taitaa olla pölykapseli. Niin no joo, se kyllä näyttää myös siltä. Hyväksyn vastauksen. En tiedä autoista mitään, mutta hyväksyn. Hyvä niin. Täällä oli nyt sitten piti hoitaa se ukkonen tänne. On tuo paristo, joka pitäisi saada ladattua. Purkkaa. I don't wanna. Se käytti jotenkin jonkun veden ja... Eikös vesi kehitä sähköä jollain tapaa? Se vesihän johtaa sähköä, mutta... Jollain tapaa kyllä pitäisi lähteä sitten. Ehkä siitä, en tiedä, katsotaan. Google vahvisti epäilyksen pölykapseli, joo. Kiinnitämme sen sitten joskus johonkin. Täällä oli tää Benjamin Franklin, voi mennä sitä moikkaamaan. Onko sillä mitään uutta sananpartta tullut? Excuse me, mister. Mr. Electricity. Jaha. Carry on. Carry on, wayward son. Tuo on muuten aika mutainen. Katsotaas. Tää on harjais. Niin. Ajattelin, että jotain täällä kyllä tarvii pestä. Dum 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 dum. Jaha. Olipas jotenkin jännä. Jännä yhteensattuma. Onko se joku juttu ihmiset sanoo, että monesti kun lähtee autoa pesemään tai jotain lähtee ulkona tekemään, niin eikö se ukonilma tuu just silloin? Lieneekö jotain huumorin heittoa sitten tästä asiasta? To be frank, which I am. Voi voi. What a genius. What a genius. Kyllä vaan. No ja. Pitäisikö mennä se Franklinin perään sitten? Se livisti tänne sisälle. Teddy! Mikäs tän? Kaappikellon sisälle piilo. Täällä on Ready Edison edelleen. What is it this time?
Komia pajatsorakot tuolla pojalla. Kyllä. Duunarin hymy siellä vilkkuu. Hain silmät ja mitä näitä. Eli ihan tuttavallisemmin raksaperse. Mutta ei tuijotella niitä. Tuossa Suokoukka ja Jone aikana jo tuijotettiin pyllyjä niin paljon, että nyt on pyllyistä pidettävä hyvä tauko. Mihinköhän se Franklin oikein meni? Se täällä. Eikö niitä ole enää patsaan tyypit? Mä olen Franklini kiinni. Estola sanoo, että katsee sitä joka päivä. Niin. Miten on Estola? Onko se siunaus vai kirous? No joo, tämäpäs nyt oli aivan mahdoton kysymys. Eipäs lähdetään tälle tielle nyt ollenkaan. Ei täällähän tää Franklin on nyt. No niin. Ota patteri. That doesn't need a battery. Herran siunaus minulle. No, se on hyvä. Hyvä kuulla. Pakki. Ei. Skalpelli. You wanna borrow this great book? Yeah. If it's not lightweight waterproof material, I don't want it. Mikä on kevyyttä ja vedenkestävää? Harja. No takki. Olisiko tää? Mr. Brainstorm. Yes, hand it over. Se mahtuu kastuun päälle. Aha, se alkoi vähän ommella sitä. And I'm done with it. Näin se tekee leijan siitä. Labratakista. Näin, joo. The All Season Franco, mikä se oli? Tekstitys muuten menee aika nopeaa. Pitäisikö vaan katsoa, että saisiko sitä vähän tekstin nopeus laskea ihan vähäs. Että jos tekin haluatte lukea noita, niin mä en tiedä meneekö se nyt juurikaan. Ei se hirveästi vaikuttanut siihen. Ei ole kovin herkkä säädin tuo. No, voidaan sitä laittaa vielä hitaammalle, jos on tarvetta. Jaha. Noin. Nyt siinä on tuo. Now. Whee! Eihän se lähtenyt lentoon. What part of the word now didn't you understand? En tiedä. You push the kite, comprenez-vous? Okei. No ne paristo onneksi siellä sisällä. Nyt vaan odotan. No! Ei sinne lähti. Whee! Hang on, Ben. She's breaking up. Shite! Run for your life. Superakku varmaan imas kaikki siihen. Oh.
Se akku jäi tuo. Hoagie. Nakittaa tuolta Borderlands 2 latautumassa pidemmän aikaa suunnitellut hommalle kyseinen tekele. Itseä puolestaan kiinnostaa tuo Tales of Borderlands, joka on mahdollisesti tulossa. Mahdollisesti tulossa. Niin kuin sen peruttaisi. No, tulossa kuitenkin. Täytyy ehkä se hommata sitten. Taas tuo. Nyt tossa ainakin tuo paristo täynnä. Onko mä nyt voin käyttää sitten tätä? Use battery with plug. Noniin, se alkoi puksuttaa. Well, I'm all ready to go. But I guess I have to wait for Bernard and Laverne. Eli vielä Bernard. Bernardi. Okei. Eikä mun vaan mennä tonne alas. Aha, niin mun pitäisi se timantti tehdä tällä. Jollain. Mun pitää tilata se timantti voimanlähteeksi tuohon aparaattiin tuossa. Nyt on niin Uber-nörtin näköinen heppu, että huhhuh. Hieman tää Bernard, joka oli siis Maniac Mansionin yksi pelattavista hahmoista, eli tämän pelin esiosa, niin on aika stereotyyppisen nörtin näköinen. Mitä nyt tämmönen rusetti ja rillit ja hörökorvat. Hieno mies. Jaa, tähän tämän kanssa tehdään. Se patsas pitäisi nyt jotenkin duunata. Nimittäin se pitäisi saada tästä ajasta pois se patsas. Pitäisi jotenkin nyt rikkoa se. Käydäänpä vielä täällä. No. Näin. Täältä mennään yläkertaan. Nimittäin täällä oli ne patsaan tekijät, se oli vielä yksi ylemmäs. Joo. Muistelisin, että tähän piti muuten vaihtaa toinen vasara. Mutta ei kyllä, jaa. Olisiko mitään vasaran näköistäkään? Mulla ei oo. Sitä on, kun se laskee tuohon. Siinä on right-handed hammer. Jos olisi jostain, oliko se nyt sitten left-handed hammer, eli vasenkätisten vasara, niin sen voisi varmaan tuohon vaihtaa paikalleen. Mutta missähän se on? Tänne mihinkään jäänyt. Kissa täällä. Tuossa taas kissatasku. Yes. Jaip. Sanokaa heti, jos näette vasaran jossain. Pitää muistaa kerätä se hevosella. Kuoli.
tää tuli tosiaan Yhdysvaltojen lipusta semmonen lonkeron muotoinen lippu. George sleeps here. Mitähän nää on? Tää jotain kuin kynttilöitä, joo. Siluettini. Näyttävä oudolta. Olisiko täällä? Vässärää. Ja tuosta narusta, mikä on Georgen huoneessa, niin siitä voi kutsua sen sisäkön, mutta mä oon sen kohdan jo tehnyt. Ja sisäkön kärryistä, kun sen silmä vältti, niin pystyi varastamaan sitten saippua. Ja saippualla sai tän saippua veden tähän. Jolla sai sitten pestyä ne kärryt. Jolla sai sen ukon ilman, niin jolla sai sitten näin. Kaikki liittyy kaikkeen. Asioilla on syy ja seuraus. No. Täällä vaan. Georgekin vähän täällä nakuttelee hampaita yhteen. Cold enough for you? I spent a winter at Valley Forge, now that was cold. My spirit would freeze, spit on the ground. Entä sylky jääty vai? Onko tämä joku Watch Dogs? Everything is connected. Kyllä. Todellakin tämä on. Tässä matkustetaan ajassa ja siis tää on kerronnaltaan tai tälleen käsikirjoitukseltaan, niin tää on kyllä voisi sanoa melkein, että aikaansa edellä muita pelejä. Missä muussa genressä on näin hyvin aikamatkustusta hyödynnetty tällä tavalla sitten? Tässä nyt tapahtuu. Tuleeko muuten mitään mieleen tommosia aikamatkustuspelejä? Tämän lisäksi. Siis, täytyy sanoa, että itellä nyt lyö vähän tyhjää. Kyllä niitä on. Aivan varmasti. Noin, niin mitä? Niin joo, Sly. Oliko se tää Thieves in Time? Kun se oli lisänimi, joo. Se taitaa olla. En oo pelannut tätä peliä, mutta ja onhan noita. Riittämiin varmasti. Pitäisi joskus ehkä tehdä, jos olisi kaikkia niitä pelannut, niin voisi laittaa järjestykseen. Sivustolle kertella top 10 aikamatkustuspelit. Joskus miettinyt, että jotain tommosia top-listoja kirjoitella, mutta peleistä on niin vaikea. Tänne kirjoittaa semmoista laittaa parhausjärjestykseen mitään. On aina tulee kuitenkin sitä eri genreistä pelit. Menee ihan karkaa käsistä koko homma. On täällä mitään. Press 1 Kumquat 3. Jahas. Wikipediasta löytyy lista peleistä, joissa matkustetaan ajassa. Wikipedia auttaa aina. Joo, mutta alkoi satamaan ulkona. No, että mistä alkaa kuulua tuosta ropinaa. Voi tässä mä käyn laittamassa oven kiinni, mutta mun parvekkeen ovi auki. Ei tuu suinkaan sisälle vettä. Ihan BRB.
No niin, jatketaan. Nyt kun emme enää huku tänne. Ei sitä vettä olisi tullutkaan läpi siinä. Mutta ei vara venettäkaan, vai mitä? Joo. Aikamatkustuksesta siis puhetta täällä. Mitäs pelejä siellä Wikipedian listassa noin muuten on? Tuttuja ja kylänmiehiä. Mikäs täällä on muuten ikkuna oli rikkonut? Ei niin on, ne hyppäs täältä se palohälytys. Kyllä vaan. Mutta missä olisi Vasara? Mä aina... Hetkinen, mistä... Onko täällä? Ei. Ei pistä silmään Vasara täällä. Jos sen toista Vasara, mikä siihen vaihdettiin. Kyllä mä luulisin. Täältäkään saa mitään irti. Hetkinen. Left-handed hammer. Mä oon muuten aina tainnut seistää tuon edessä. Sen takia mä en oo sitä huomannut täällä. Ja nakittaa jatkaa täältä. Sieltä löytyy erikseen lista peleistä, jossa aikamatkustus on tarinallinen elementti ja erikseen lista, jossa aikamatkustus on peli. Elikkä käytännössä pelimekaaninen elementti, jos haluaa hienostella, vähän leuhotella näillä sivistyssanoilla. Pelielementti siis joo. No niin, nyt mennään sinne yläkertaan. Tässä aikamatkustus on pelielementti. Tosin se ei... No joo, kyllä se on pelielementti. Ehkä se on enemmän tarinaelementti, mutta kyllä se on myös pelielementti. En tiedä kummassa kohtaa tää muuten Wikipedian listassa on. Onko tää molemmissa? Mahdollisesti. Mitä veikkaa? Tai veikkaatte siellä. Voi jokainen käydä lukemassa. Day of the Tentacle. No, katsotaan mitä tapahtuu. Vähän menee huti. I lost it. Where has gone the muse that once guided my hand with such care? Must inspiration be so... Crash. I'm a failure. Tää löytyy pelimekaanisten listasta, kyllä. Mekaaninen peli. Onpa muuten pakko sanoa, että kyllä on muuten mukavaa kun sataa. Siis voi... Sanonko kuinka tympiintynyt on tähän helteeseen, mikä tässä on nyt sitten niin jo 5-6 päivää, jos on jopa viikonkin täällä rullannut. Ja nyt kun oikein iskee tuo tommonen puhdistava sade, tuntuu kun olisi syntynyt uudelleen. Noniin. Muuttuu vähän tuo. Voidaan käydä täällä. Tässä jos teen tätä aikamatkustuspelimekaniikkaa tässä esittelyssä. Muutettiin historian kulkua ja patsas muuttui täällä, jonka ansiosta Etna lähtee nyt tuonne päin. Oikealla. You know what they say. Jos haluat pelastaa maailman, niin joskus täytyy työntää vanhoja ihmisiä alas. Portaita ehkä, en tiedä. No jos ei kuitenkaan. Jos ei kuitenkaan. Okei, nyt
Mietitään tätä. VCR. VCR. Mihin se meni? Tuossa. $57. Mikä siinä on? Okei, pitäisikö tää niinku nauhoittaa? Minä osaan käyttää videokasetteja. minä olen uusi. Tai nuori. SP ja EP. Kuka tietää näitä ero? Mistä kohtaa tää pitäisi laittaa rekordille? Ei ole mitään väliä. Rek. Onko tässä tuo vaan 57 tossa? Sitten se pyörittää tota. Internal revenue. Come with us. Saan kaikki tätä nauhalla. 61 sekuntia. Ejekti. Pitää mun nyt sitten kahtaa tuo jotenkin. Hetkinen, mutta varmaan kahtaa se jotenkin hidastuksella, niin mä näen sen. No. Sieltä on ei. Look at monitor. Niinhän se on. Seipä teen. Kelata. Niin. Toppinappula. Aha. Toppinappula heittikin minut ulos koko soittimesta. Ei. Tää on hankala käyttää. Internal revenue. Come with us. Tohtori vaan unissa kävelee. Jos mä painaan EP ja pistän tosta. Kelaan eka. Nyt se menee hidastuksella. 57, ei hetkinen, joo. 57101 999 57. Kirjoittaako Jone chattiin nää? Jone. Minä palvelin sua. Niin, autuaasti. Pitääkö katsoa tuo uudelleen? Dr. Fred Edison. Yritin hidastaa, kun mä puhun. No niin, sinne tulikin. Aha, elukka siellä jo kerkes. Hyvä. Hyvä homma. Okei. Ejectillä tuo varmaan ottaa pois tosta. 57101 999 ja 57. Ja sen lopussa oli ylimääräinen 5. Kirjoittelin kovasti arvio. No, kirjoittele vaan jo. Jos inspiraatio iski, niin täällä näitä apuja on 2 kappaleita. Alright. Ei kun, Ja nyt menemme tänne. Safe is closed. Jaha, no niinpä tietenkin. Ei tässä tarvinnut itse tehdä mitään. Teidän apunne valui hukkaan. Te olette aivan turhia. Ette ole. Peli nyt heittää tän niin helpoksi taas, että... Oi pylly. Näin siinä kävi taas. Part of the first part shall hereby be known as Praised Manical Genius. Joo.
Olipa selvä. Legal language. Mitä tuolla paperilla tekee? Fred Edison lähti ainakin veroviraston matkaan. Tässä on pikkusen noin niin... Olikohan mätkyjä maksamatta vai? Liikaa tienattu. Joten noin. Pitäis saada tilattua se timantti. Eihän tää nyt oo mikään... Tää on kontrakti. Eihän se kuitenkaan mikään semmonen... Dr. Fred doesn't have a penny. Ja velkakirja. Ei. Täällä vaan ukko vielä vetää tirsoja. Tuota ei varmaan voi käyttää. Out of order. Out of order. Order. No. Mitä sen lukikaan? Part of the first part shall hereby be known as a crazed maniacal genius. Koskään tuo sinne. Siellähän on se ehdotusboksi siellä. Aloita laatikko siellä toisessa ajassa. Jonkin sinne. Ajattelin, se on vaan tommonen paperi niin. Jaha, ei se mene. Perustuslaki. I don't wanna. Joo, ei tästä ollut hyötyä. I don't wanna. Alkaa tossa jännästi suu liikkua ennen kuin tulee tekstitys. Vähän epäsynkas. Mutta väliäkö sillä? Mitä väliä? No, jatketaan sitten täällä. Onko täällä se Ed Edison vielä? On. Onhan hän vain täällä. Aha, on täällä. Jos minä menen tästä. You can go in there. Verovirasto täällä tarkistelee vähän. Insufficient credit applications for. Vähän pääsen tuonne huoneeseen takan kautta. Kokeillaanpa sitä. Takka oli täällä. Schlup. No. Ei. Noniin. Täällähän se on. Open rope. No, pick up rope. Phew. Noin. Dr. Freddy on vähän muumioitunut.
Aha. Nyt sorkkaraudalla päähän, kun menee tosta. Tai sitten ei pysty. Okei. Mitäs muuta täältä löytyis? Haarukkaa. Kokeillaan kaikkea sitten. Punaista maalia lisää. Red enough is this. Miksi se on tommonen punaiseksi maalattu? It won't budge. No, tarviiko meillä tuon tähän mitään? Soitetaan tästä. Tuo pitäisi varmaan sitoa johonkin. Eikös läskillä pojilla ollut skalpelin terä? Hetkinen. Joo, kyllähän se on. Hyvä idea. Ihan hyvä idea. I might hurt him. No ei sitten. Ei näköjään sitten. Hetkinen. Use pulley, use rope. No pysty käyttämään mihinkään. Siihen tohtoriin. Mitä tohtoriin? Köysikö? Mitä meinaatte? What for? No. Ajattelin, että joskus se pitäisi sieltä ikkunasta hinata pihalle. Niin. Onko tossa ei oo köyttä täällä näkyvissä enää. Joo, ei näytä olevan. Ja sitten... Use window, se menee taas ikkunasta sisälle. Christmas lights. Onpa jännä kohtaus. Mitähän tuohon? Pick up rope. What for? Se on jo kerran ollut sen taskussa, niin sen ei mielellään enää sitä nappaa tuosta kyytiin. Okei. Antakaa vaan vinkkien tulla, ei tarvitse. Justiin tuommoinen auttaminen on näissä striimeissä erittäin jees, kun ihmiset ehdottelee. Ei ole sitä, että pastetaan sieltä läpipeluoppaasta 500 riviä tekstiä. Open Doctor. Mä kokeilen kaikkia. Ei, tohtori ei avaudu. Tuokaa ei avaudu. Ei halua mennä sinne. Mä saan sen tiputettua, mutta sit minun tulee heti... Ehkä pitäisi joku pehmusta laittaa tuohon sen. Joku tommonen... kärryt sillä hommat. Mitä siihen pistäis? Onko muilla hahmoilla mitään? Trophy. Ei oo. Olisiko nyt sellainen tilanne, että siinä on yksi pikseli, johon pitää painaa, että se avaa nuo vyöt?
oikein tarkasti täältä. Kutittelemme. Ei ollut mikään. Pois. Tuossa on lamppu saatavissa. Ei ollut. Jos vaan ottaa se jotenkin tuosta syliin, mutta tääkin vaan tönäsee se. Plät. Ja tässäkään ei pysty mitään tehdä. Tuolla on pulleu. Ei laitettu siihen. Sänkyäkään ei voi liikutella, no. Bed, niin. Niin, no joo. Työnnetään sitä. Ei, pullbed. Ei tää. Nörtin selkä ei kestä tuommoista valtavan sängyn liikuttelemista. Pitihän se ärvätä. Ei niistä nörteistä ole mihinkään. Tuo jumissa. Onpas tää nyt. Pieni alue ja tämmönen ongelma ja... Mitä? Open rope. Tämän voisin tuohon vielä laittaa tuohon. Skalpelli. Otan nyt ainakaan. Ja täältä kaikki tavarat tänne taas. Ei mee. Purkka meni. No, taas vähän tavaraa, niin pitää olla. Postimerkillä ei tee mitään. Harja. Tuolla vasarallakaan nyt. Rikkoisiko se tuo? Ei. Mitkä miisertti käyttää? Ei. I'd rather not. Jaa. Mikä tää? Kuinka pitkälle se tuo laski tosta? Pystyykö tätä? Tai tuota ei pysty nyt, joo, ei. Tosta suoraan. Ahaa, täällä on tää köyden toinen pää. Okei. Niin, no näähän näyttää ihan samalta. Mä vaihan ruumiit. Tai ruumiit. Vaihan Tedin tuohon. Dangling rope. Dead cousin Ted. Yes, he's wrapped up very tight. In fact, he looks a lot like a mummy. Noniin. Okei, nyt sillä on hirttoköysi tossa. Hyvä mun nyt mennä ylös sitten. Nykimään tuota. Olipa se yksinkertainen, jos se näin meni. Miksei menisikin? Hetkinen, pull rope. Hui! Lähtee pää irti. Ai. Pidä kiinni, Ted. Painava tommonen. Noniin. Nyt siellä on 2 noita.
Tossahan se oli tietenkin koko ajan selkeä vinkki oli tuossa kaiken aikaa mun nenä edessä, koska se oli punainen tuo. Mikä muu on punainen? Mä en ollut tuolla vähän aikaa ulkona käynyt, niin unohti, että siellä on tuo punainen muumio sitten. Okei. Okay. No niin. Isä Tedi sinne nyt nukkumaan. Korjaan serkku Tedi. Jaha. Semmosta. Okei. Okay. Yes, sir. No, sitten paketoidaan tohtori Freddy. Sitten käy varmaan tuolla alhaalla ja vedetään tuo. Vedetään hemmo alas tuolta. Huh? It will do much good from here. Right. I'd rather not. Mä tuonne kahtonut kertaakaan. Ei ole mitään ollutkaan. Jos taas Sierran pelin tuosta laatikon posti lokeron avaamisesta olisi saanut pisteen varmaan. Niissä oli aina se muutama 100 pistettä per pelisaajan. LucasArtsin peleissä sitä ei taida olla muistaakseni. Onko missään pistojärjestelmää? Muutako sitten taustalla kooditasolla jotain tietysti kerätään, että peli tietää, että menee eteenpäin. Niin jaa. Mikrossa mitään. Models have a history of leakage. On jotenkin niin tässä ajassa vielä tuo villapaita tuolla kuivurissa. Ei tuota saa mihinkään sidottua oikein. Onpa jännää. Pitääkö sitä sitten tuolta ylhäältä kuitenkin vetää? Jos ei se ole tarkoitus saada tänne alas. Vaan riittää, että se on tuolla katolla. Nimenomaan. Voiko sitä köyttä repiä katolta? Nyt on niinku samalla aaltopituudella. Olemme täysin harmoniassa. Harmonisessa ajattelussa. Kerrankin. Yleensä jompikumpi on edellä ja toinen takana. En sano kumpi. Pullia. Näin. Noniin. Ja, eikö? Joo. No. Tule. Mahtaa vähän tuntua. Sinne pyörähti. Vanha kunnon Looney Tunes. Viittaus tässä siis. Looney Tunes hahmot kun tippuu korkealta, niin aina valtava kraatteri maa. Se on paljon viittauksia vaikka ja mihin. Sitten kun aloittaa vaan poimimaan näitä, niin se löytyy.
Kaetaan kahvia vähän sen kurkkuun tästä. Yeah. Glup, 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 glup. Koppi kahvia kyllä lähtee. Tuolle mäkin herään aamulla. Damn good coffee. Mistä TV-sarjasta tämä on? Mistä TV-sarjasta? En tiedä, oliko suora viittaus, mutta voi olla hyvinkin. Elukka toteaa, että munko piti just siinä ruveta kirjoittaa, niin kaikki täytyisi miettiä sama asia samaan aikaan. Kyllä, harmonia on vallannut koko Jumal taivaan, koko Pelilegasun kanavan nyt. Tänä iltana kello 22.14. Proffa vaikuttaa vähän kofeiini herkältä. Hänelläpä muuta sana. Read it first. Hio käsiä yhteen vaan. Eikö sä halua tuolta? Will you please sign this contract? No. Jaha. Ei se tuota kontrahtia halua sitten vain. Lyö sitä vasaralla kallo. Aha, I'd rather not. Se voisi jotenkin ite kirjoittaa tuolla. Mitä niistä muista vastauksista tapahtui? Niin, katsotaan. Johtaako ne kaikki samaan? Samaan lopputulemaan. Sign it or I'll get real mad. Ahaha. Tätä miestä ei uhkailla. Joo, eipä ole mitään. Jaa, hetkinen, täältä tuli uusia. Cool card, no. Hyvä kiristys. Noniin. That was a close one. Helppo uskoa. Signed contract löytyi nyt. On tää... Pitäisikö siellä laittaa tuo postimerkki vielä? Noin. Onko mulla kirjekuoria vielä? No, ei se sitä tori. Onko se nyt tuonne postilokeroon? Missä se on tuossa? You already missed the deadline. Mitäs tämä tarkoittaa? Party of the first part. Shall you be now? Tää on taas tää saa. Mutta oikein lue tuota tarkemmin. Mikä ihme deadline nyt täällä? Menneisyyteen. Niin, jos mä postitan tuon menneisyydessä. Okei.
Hätäkeinot keksii. Täälläkin posti. Loker. Minne meni? Joo. No se oli helppo. Mikä siitä edes meni? 200 vuoden päästä tohtorille soitetaan. Hi there. Voi voi. Father Croc at LucasArts Games. Pelintekijä soittaa täällä. Pelistudiolta. What? Royalteja. $2 miljoonaa. Oliko tässä vähän niin kuin se ideana, että vuonna 1700-luvulla tämän perhettä käytettiin luvatta videopelissä. Ja nytkö siitä on kulunut jo niin kauan aikaa, niin on vaan kerääntynyt sitten jo sen verran. Ota selvää. Se oli hauska. Tämä oli hauska. Sitten meillä on sitä rahaa. Ostetaan timantti. Oh yes. Tää peli alkaa varmaan kohta loppua. Tässä niinku kohta puolet mennyt striimistä. Näinkö on, että me vaihdetaan peliä tänään vielä? Mulla ei kyllä seuraava peli asennettu, mutta voisin mä tietysti jotain pientä pelata. Saan nähdä. Mikä tuo pauke oli? Ei mikään. Täällä naputtele vaan sormilla pöytään. Ottaa hyvin tuo mikki tuosta. Se oli niin sanotusti ilotullitukset tässä. Pääsi eteenpäin. Mä en pääse kyllä puhelimelle. That is in the way. Läski on tiellä. Ei voi mennä läskin yli. Muistaakseni täällä oli puhelin. Mousehole. Siinä. Couch Potato Shopping Channel. Wanda speaking. Mä haluaisin ostaa timantin. Aika hyvin antaa vaan pankkitilin numeron tosta. Tää on ostettu. Visit the diamond by Pronto Post Lightspeed Delivery immediately. Nopea toimitus, nopea toimitus. Hyvä palvelu. 5/5. No niin. Ei muuta kuin timanttia koneeseen. Noin vaan jätti timantin ovelle. Niinpä. Niin tuo maailma on menossa, kun postikusti ei pidä huolta lähetyksistä. Mitä tämä nyt on? No, nyt tulee Hoagie! Jebä! Lover! We got the person. Jaha, mitä se sanoo? Pitää lähettää ajassa takaisinpäin. Purppura. Lähti itse ajassa. Jaha. This time I know I can stop him.
Nyt mä muistankin tämän kohtauksen. Tää on taas. Niin, Didn't You See the Fly? Kuka on nähnyt David Cronenbergin vuoden 1986 elokuvan Kärpänen, niin tietää mitä tässä tapahtuu. Tadaa! Shit! Where's that guy monster dudes? Monsteridude. Villi asu. Mötspömpel. Sieltä taas. Purppura tulee. Vai sinä murskaat meidät? Oh. Double shit. Double shit. No, nakittaja. Nakittaja. Ei lähtetä tälle linjalle ollenkaan nyt. Pojkar, Det måste inte. Slut. Papa Tentacle vielä sädetti meidät pieniksi. Edelleenkään mitkään sanat ei riitä kuvailemaan sitä, kuinka hyvä tää peli on. Menee ihan munkin äänen tasolla, totta kai. Onkaan tää nyt sitten viimeinen taistelu tässä. Niin sanotusti taistelu. Taisi loppua mehu juissi tuosta aseesta. Mihin piiloudutaan? No niin, meni ohi. Hehe. Ei pääse sängyn alle. Incredible Photos and Carat Diamond. Tässä vaiheessa voisi kyllä tallentaa. Tämä on hyvä, että LucasArtsin peleissä ei voi pahemmin jäädä jumeiin. Niin mitä vaan. Okei. Hi there. Vai mitä inventaariota sitten tietenkään tässä. Kaikki meidän esineet suli meihin sisälle. Pretty darn cold. Oi, siinä se on. Aha. Taas loppu löpö tuosta. Mennään tuonne. Hei. Hypätään tuonne. No, plaudottiinkin heti isoiksi. Semmosta. Päästäänkö tänne? Oh, niin opas.
voitaisiin vaikka potkia tästä. Impressive triangular formation. Watch it. Ne oikein tykkää, jos niin koskee. Hamsteri jossain tunnen. Tuonne ei pääse. Fickle Fingers Coin Slot. Eipä kolikoita. Tuonne jos menee, niin muuttuu pieneksi. Mä en tiedä, onko siitä nyt hirveästi hyötyä. Kyllä sitä varmaan johonkin käytetään tässä. Edellisten läpipelusta on tosiaan useampi vuosi. On lukossa. Päästäänkö me ulos? Seem to open. Okei. Täällä on tuo auto vielä. Filthy old car. Jonka ikkunaan on kirjoitettu pese minut. Onks mitään ideoita? Tätä varten saa kertoa vapaasti. Näyttää siltä, että me oltais kyllä... Joo, me taitaa olla matkustettu vähän ajassa taaksepäin. Ei montaa vuotta kyllä. Tai muutama päivä varmaan tässä. Saako tuon mukaan? Ei. Saako vinkata? Kyllä saa. Ihan antaa tulla vaan. Saa tietenkin tuo. Help wanted. Pääsekös tänne? Kakkoskerroksessa avaa keskimmäinen ovi. Saako sitä avattua pietenä? Onko se niinku keskimmäinen? Tämä, joo. Tää pistää taas zappiin tässä. Jup. We're too little. Eiköhän tää kohta palaudu tästä omaksi itsekseen. Noniin. Ei. En kerennyt. Sain auki sen kuitenkin. Tässä hieman tuntuu, että on otettu vaikutteita Monkey Island 2 lopusta. No, niin nyt. Onko me tonne hiirenreikään? Niin, päästään täällä. Jep, hiirenkolo. Laitetaanko vähän? World domination plans. Ja täällä mitään muuta. Japes.
Päästäänkö tänne vielä? Tää on vähän hankala edetä tässä. Niin jos ei oikein päästä tosta. Pitää mennä. Noin. Enempää en neuvo. Jaha. Oikein mä tää keksi kyllä. Tavalla tai toisella. Ja varmaan odottaa, että tää kasvaa taas. Ja. Niin tossa olisi tuo keilapallo. Saisiko sen mukaan? Lähdetäänkö keilaamaan tän kanssa? No se katos. Where'd you go? Pitää jättää tuo musiikki soimaan, niin jännittävä. Hamsteri. Lukossa. Täällä ei ollut. Ei ollut taas nää kumoa. Hehe. Oh yeah. No. Täys kaato. Eiku ei ollut vielä. No, kaatuuko? Kyllä kaatu. Great. Now we can turn off the machine and prevent all this tentacle mayhem from ever happening. Paitsi. Papa Tentacle tulee taas perässä. Jahtaa meitä. But all you like. A human race is doomed. Mennään tänne. Hello. Sen pahemmin hyökkää meihin. Jännä. Otetaan Dr. Fred alas tuolta. Aina kun mä tätä liikutan, niin se ampuu varmaan. Joo. Zap. Zap. Kyllä se näinkin. Mikä idea tässä nyt on? No täällä mitään semmoista pientä koloa. Tulee mieleen Minish Capital, Legend of Zelda. No. Se jotenkin tuntuu, että tähän pitäisi päästä juoksemaan, mutta täällä hirveästi näitä objekteja on, mihin voi tässä yrittää tehdä jotain, eli you efforts are so tiny. Sain tämmönen pakollinen juoksureissu. I open use.
Push. Ei tuonne pääse mitenkään. Älä vielä anna vinkkiä, älä vielä anna vinkkiä. Yritä keksiä. Tässä ei... Tää on varmasti yksinkertainen. Mihin pitää tätä käyttää? Tän saa. Täällä on näitä kalloja on. Kalloja sisään, kalloja. Lonkeroita. Mitähän mä. Kello lähenee 12, joten jutut on myös sen mukaisia. Slatchomatic. Joku todella yksinkertainen asia se on. Mulla on joku pikseli jäänyt katsomatta. Kun mä oon pieni, pitäisikö mun mennä? Niin. Mä menen tähän. Jos pääsee aina ampumaan tuosta. Mä mietin semmoistakin, että kun tuossa, niin jos se ampuu, niin se kilpistyisi tuosta tohtorin otsalailla olevasta peilistä siihen itsensä, mutta onkohan sekään nyt mahdollista sitten. Miksi mun kommentit tulee tuplana? Ei ne ainakaan tänne tuu. Sulla on itellä varmaan siellä pieni fiba. Lataapas vaikka chatti uudelleen tai vaikka koko striimi, niin bulletin board. Ei ainakaan itellä näy, että tulisi 2 kertaa peräkkäin. En tiedä tuleeko kelläkään muulla sitten. Nämä on näitä ATK-ihmeitä, mitä meillä maailmassa aina tulee. Voi voi. Mä nyt jotenkin... Mulla on semmonen muistikuvakin vielä, että se ampuisi tähän sen. Mutta... What? What, mate? Fuck. Annappa lannakitto ja heitä vinkki. Ei, nyt ei kyllä. Homma ei toimi taas. Hienovarainen vinkki tähän kohtaan. Hamstergenet. Juttele lonkerolle. Ootko tosissa? Niin, dialogin kautta tää ratkeaa siis. Niin. Taas vähän liian selvää. Ei sieltä voi etsiä. Makes my head hurt. Center of the forehead every time. Noniin, nyt se varmaan ampuus. I bet you couldn't hit your own forehead. Nice try. Then the diminutor.
saatiin tämmönen oikein verenpainetta nostattava musiikkiraita tähän loppuun. Hyvä niin. No, pääseekö tässä dialogissa nyt sitten puusta pitkään? Onko tää oikea vaihtoehto? Noniin, teos tästä. Ei tää niin fiksu olekaan. Zap. Good rat. Mitä torakoille tehdään? Tosi taas varmaan ollut sen verran. En tiedä, olisiko ollut semmoinen hyvä lonkero, että olisiko tää voinut paistaa vähän pannulla, mutta kirjekuoria hamsterille. Mail this to Siberia. Kyllä, 20 vuotta Siberiassa opettaa lonkeron ajattelemaan oikein. Aika korjaa itsensä. Peli taitaa olla siinä. Our work here is done. Paitsi, että tietenkin olisi vielä ihan tervetullutta päästä tästä triplapäisestä kehosta eroon. Mikä on fuusion vastakohta? Aika pahasti mennyt tuo. Just recomplete goofballs. Niinpä. Mitään mutaatiotahan ei ole tapahtunut. Ups. Päkkäily tuo Hoagie-paidan sisällä. Niin nousi lippusalkoon. The end. Tämä oli tässä Day of the Tentacle. Lopputekstit valuvat ruutuun. GG. Päättyy tämäkin Let's Play-sarja sitten tähän, kun saan vielä tuon tallenteen huomenna tästä laitettua tuonne hitboxiin. Toivottavasti sen tulee sitten ehjänä, että vaikka semmoisen 3 tunnin kappaleena säilyy sitten jälkipolville tää. Sana on vapaa chatissa ja chatti on auki. Ei muutakaan mitä piditte pelistä, mutta on hyvä kommentoida tässä livenä. Saadaan kaikki nauhalle. Kiitos striimistä, minä rupean pelaamaan Rajamaa 2. Mä niin Borderlandsia. Moro. Kiitoksia vaan. Ei striimi tähän lopu, kyllä tässä vaihdetaan peliä. Peliä vielä kuitenkin tunti vielä aikaa.
Sen verran kuitenkin, että joutuu varmaan käyttää offlineissa, että se osaa katkaista tuo hitbox tämän tallenteen tästä. No, nakittaja meni sinne. Eihän kuule. Hieno peli, kaiken kaikkiaan kyllä. Tätä on tullut ajateltua lämpimästi. Ja tätä kelpaa ajatella lämpimästi jatkossakin. LucasArts Gamesin klassikko ja vuodelta 1993 LucasArts Entertainment. Oliko se nyt sitten tää julkaiseva puoli siinä vai? LucasArtsin logohan on laadun tai siitä ei pääse yli eikä ympäri. Okei. Tässä loppua siihen. Nyt pitäisi sitä vaan enää päättää tuo seuraava peli. Tai se on oikeastaan päätetty, mutta nyt sitä ei viitti aloittaa, se ei vielä asennettuna, niin täytyisi vaan käydä se lataamassa. Striimin aikana ei viitti alkaa lataamaan mitään, ettei pitäisi oikeastaan laittaa silloin lähetyskatki tuossa. Mutta niin. Kellään ei mitään kommenttia tästä pelistä ole. Ei se mitään. Minä pidän. Ehkä joku muukin. Pitäisiköhän pelata yhtä peliä. No, en tiedä. Katsotaan ihan hetken päästä. Mennään offlineen ihan hetkeksi ja palataan tuossa 10 minuutin sisällä. Saa katsottua tuon pelin läpi. Palataan kuitenkin vielä linjoille ihan lyhyeksi aikaa tämän illan aikana. Jumaltaivas jatkaa vielä. Tämä oli siis Day of the Tentacle. Pysykää kovana.